tunturi alkamas, mitkä fiilikset? No joo, hienot fiilikset, että on tää hieno kisa ja uusi kaus uudella autolla, niin huippu fiilikset. Mitä mieltä tämmöinen reitistä? Hieno reitti. Nyt oikeastaan ekaa kerran silleen niinku pääsee vähän tutulle tielle, että on niinku ajettu aikaisemminkin näitä samoja, niin ihan hieno reitti on. Mitä sitten paripätkää päivällä ja siis pimeässä? Mitä tykkäät ajaa pimeällä? Kyllä mä oon tykännyt aina ajaa pimeällä, että se on hieno homma. Ei muuta kuin tsemppiä kapina. Kiitos. Nyppytäys 4, nyppytäys 5, oikea lyhyt ja vasen eri lyhyt. 3, oikea helppo lyhyt, 130. Pikkunyppy 4, vasen tiukka loiva alku, 100. Oikea hidas. Nypyltä oikee täys miinus 5, vasen täys 6, vasen K pitkä yli 2. Pysytään tiellä. Sitten vähän rauhallisemmin. 103, vasen K, pitkä yli 2. 130. Pitkä nyppy täys. 110. Oikee K lyhyt. 8 yli. Oikee eri lyhyt lopussa yli. 3. Vasen helppo puoli 4. Oikee K lyhyt, 4, vasen M, 2, oikee helppo lyhyt sumppu, 5, vasen täys yli, 9, jarrunyppy ja oikee M, puoli aukee, 200. Vasen täys miinus, 100. Nypyltä, eli vasen täys miinus 100, nypyltä vasen M puoli aukee täältä. Mene 240. Oikee eri puoli, 5, nyppy täys 120. Roope Korhonen aloittaa kauden erittäin makeasti. Miltä tuo uusi auto nyt sitten maistuu? No, kyllä se hieno peli on, että niin on siinä vähän vielä opettelemista, mutta aika hyvä aloitus oli kyllä kauteen, niin kuin sanoin. Mitenkäs näille muille luokkakaverille käy, kun jos
toi oli sulle vähän opettelua. En tiedä, mä luulen, että ihan hyvin riittää vauhti, kun saadaan vielä vähän säädettyä sitä paremmaksi, mutta niin, tästä on hyvä jatkaa. Hyvän näköistä meininkiä. Tsemppiä, onnittelut. Joo, kiitos paljon.